Tässä on tänään Manne Radio ja tässä on Manne! Terve, ja tässä on Dmitri! Tänään on 40 vuotta kulunut siitä, kun ihminen kävi ensimmäisen kerran kuussa. Joo. On ne kyllä melko siinä usealaiset, mitkä ne muut oli? Niin ryssät. Käy siellä kuussa vai missä sinun oli? Kuussa, se säästyttää luontoa. Niin, se säästää luontoa, vaikka ei sillä mitään väliä ole, mehän säästetään paljon enemmän. Mutta tänään Manne Radiossa on ihka-aito astronautti. Eipä se ollutkaan, se me lähti jo. Ai, ei se edes tullutkaan tänne. No ihan sama, tänään Manne Radiossa oli kuun matkailija, mutta ei ole enää. Joten kuun matkailu on ihan tyhmä. Sieltä ei kukaan osaa yhtään mitään, ne eivät osaa edes laskea 1 + 0. Vaikka se ei olekaan kovin hankalata, mutta ei sitä osaa muutkaan. Joten tässä on Manne Radio, tältä osin se. Sitten tulee uutiset. Tänään, voi vitsi. No ei se osunutkaan. Äsken mennäsi osua meteoriitti, mutta eipä se osunutkaan. Mutta sitten tulee. Tänään kävelimme 4 tuntia. Tänne itse asiassa pompimme boing. Kuun pinnalla. Siellä on tosi kalsaa, kannattaa varata lämpimät vaatteet. Totta kai. Ja sitten meillä on siellä auto. Auto, se pomppii. Niin se on. Kuun Manne-auto. Ihkaatu Manne-auto. Voit voittaa sellaisen. Voit voittaa sellaisella osoitteesta Manne-radio. www.manneradio. Sinä olet .com. Jotenka näkemiin kohta tulee urheilu. Joo. Heippa. Et. No niin, terve. Teillä urheilu. Tänään, kuten kuulitte, pompimme 4 tuntia. Boing. Joten nyt kerromme Urheilu. Tänään ajoimme autollakin varmaan. Nopeusennätyksen. 16 kilometriä tunnissa. Oi, että voi kovempaa kyytiä koskaan saada kuun pinnalla nimittäin, paitsi ehkä rakeitulla, mutta sitten, no, se taisi olla sitten, no mitä meillä on siis sanoo, Dmitri sanoi, että kuulla laihdutusvinkki on syö kiinteää ruokaa. Joo, pakkauksesta. Kyllä. Heippa, ja nyt tulee sää. Ja nyt tulee kuusää. Tänään näemme 14-15 meteoriittimyrskyjä. Kyllä. Hei, eiks tuossa meidän auto? Joo. Voi vitsi. Sitten puhkes rengas, kun siellä asuu meteoriitti. Apua. Pois. Apua. Autolla ainakaan. Joten nyt tapahtuu niin, että pääsemme Manneen raketilla. Kyllä. Se toimii. Milläköhän se toimii nyt? Ootapas. Puhallusenergiaa. Se toimii niin puhallusenergialla ja jollain muulla, jota en minä nyt jaksa muistaa, enkä minä muutenkaan muistasi. Joten. Ja sitten Manne säässä tuolla eteläpuolella ukkostaa, pohjoispuolella jotain muuta tekee, ja keskellä ei ole mitään. Tosi kylmä. Pimeällä puolella on tosi kylmää. Valoisella puolella valoisaa. Ja lämmintä. Kyllä. Tämän päiväisestä, hei. Hoi.